Tällä viikolla se taas on. Kaikista kaupoista löytyy mielettömiä diilejä ja mehän ostetaan. Kauppojen alennustempaus Black Friday näkyy yhä enemmän Suomessa ja näin myös aikaistaa tuota joulumyynnin alkamista. Vaikka tollaisia ryntäyksiä ei Suomessa olla nähty, paitsi tietenkin jos on ämpäreitä tarjolla, niin kulutus Black Fridayn aikana on vaan kasvanut. Black Friday on kiitospäivän jälkeinen perjantai ja sitä pidetään Yhdysvalloissa joulusesongin avajaispäivänä. Viime vuosina se on kasvanut myös Suomessa yhdeksi isoimmaksi joululahjojen ostospäiväksi, varsinkin nettikauppojen avulla. Vaikka tuntuisi siltä, että kaikki on Black Fridayn tarjouksessa, niin se ei pidä paikkaansa. Yrityksellä on tietty määrä sisäänheittotuotteita, mitä ne myy ilman katetta. Mutta sen sijaan, että ostaisit vaan sen yhden halvan TV:n, niin yritykset toivoo, että ostat paljon muita normaalihintaisia tuotteita. Ongelma Black Fridayissa ei ole se, että me ostetaan se joku tuote, mitä me ollaan haluttu jo pidemmän ajan. Esimerkiksi kun mä hankin ouran tai nyt mä tarviin lämpimän talvitakin, ja jos mä löydän sen kunnon tarjouksesta, niin sit mä hankin sen. Mutta ongelma on se, että me sen lisäksi ostetaan ihan mieletön määrä kaiken näköistä turhaa, mitä me ei sit oikeesti tarvita. Fortnite-maski. Mulla joku ehdotti, että osta Fortnite-maski. Ja mä ajattelin, että no mikä siinä, mä ostan Fortnite-maskin. Yritykset seuraa netissä meidän jokaista liikettä. Me saadaan kohdennettuja mainoksia, kohdennettuja alennuksia. Moni on huomannut varmaan, että somestakin pääsee nykyään suoraan ostaa tiettyjä tuotteita. Mutta ilmeisesti me halutaan tätä. Shoppailusta on tullut harrastus. Mulla oli pakko ostaa ne, vaikka mulla ei välttämättä nyt olisi ollutkaan mikään tarve niille. Jos vertaa mua mun pikkubroidi Iisakkiin, niin Iiska on ollut aina se, joka tosi tarkkaan miettii, mitä se ostaa. Ja mä oon taas ollut silleen, että okei, mä tarviin ton, vaikka joku kuvausvalo. Ja sit mä vaan hankin sen. Mutta samalla mä oon ollut kans se, että mä teen paljon duunia sen eteen, että mä voin kuluttaa enemmän. Mutta nyt viimeisin vuosi mä oon huomannut, että hei, en tarvii noita kaikkia asioita. Tullut paljon tietoisemmaksi siitä, mihin mä kulutan sitä rahaa, mitä mä oikeesti tarvitsen. Jos seuraa vähänkin enemmän tubeen, niin on varmasti nähnyt shopping haul-videoita. Näissä istutaan alas ja kerrotaan, mitä on nostettu. Nämä maksaa yhteensä, mitä nämä oli, $17 ja was it worth it? I don't think so. Villeveli teki muutama viikko sitten videon just tästä tubettajien kulutuksesta. Ja tää seuraava pätkä kiteyttää aika hyvin teeman. Kaikki Wish-ostokset suoraan roskikseen valmiiksi menossa. Ja mä en nyt osata sormella ketään, koska yritykset on vaan niin hyvin markkinoimaan meille tavaroita, mitä me ei tarvita, mutta me saadaan sellainen tunne, että hei, mä tarviin tota. Ja sen takia meidän pitää tulla tietoisemmiksi siitä, että tarviiks mä oikeesti jotain tiettyä asiaa. Seuraavaksi muutaan vinkki Black Fridayhin Nam Pöllin Matt DeVellan videosta. Jos et ole vielä katsonut tätä tyyppiä, niin suosittelen. Ensimmäinen on joululahjat. Mä pyrin siihen, että mä ostan yhden tarkkaan mietityn asian sille yhdelle tyypille sen sijaan, että mä ostan 5 halpaa tavaraa, mitä on tarttunut mukaan. Toinen on kokemukset. Se, että voi antaa lahjaksi jonkun muiston, on niin paljon parempi kuin joku turha tavara. Esimerkiksi illallinen tai leffa jota, tai joku teemapäivä, niin ne toimii varmasti. Kolmas on, että tee asioita itse. Jos oot hyvä kokkaa, kuten Ella tai Iisakki, niin ihan hyvin voi tehdä jotain omia granoloita tai myslipatukoita, mitä antaa lahjaksi. Mä oon hyvä tekemään videoita, mä voin tehdä joistain tietyistä ihmisistä tämän vuoden huippuhetket videoon ja antaa sen lahjaksi. Ja mä uskon, että sekin on parempi kuin se tietty yksittäinen tavara. Sen lisäksi mä pidän koko aika listaa kännykässä siitä, mitä mä tarvitsen. Ja mä pyrin siihen, että mä en heti osta sitä tuotetta, vai vaikka kuukauden päästä tai puolen vuoden päästä, jos mä vielä tarvitsen sen, niin sit mä voin nostaa. Lopuksi mä vielä muistutan siitä, varsinkin nyt markkinoinnin opiskelijana, että yritykset on äärimmäisen hyviä saamaan meidät ihmiset haluamaan jotain tuotteita. On -80% tarjouksia ja viimeinen mahdollisuus diilejä, niin muistakaa vaan, että ei niistä tavaroista koskaan sellaista onnea, kun me ajatellaan tai mitä esim. Kokemuksista voidaan saada. Tsemppii viikkoon! Kiitos, että katsoit videon. Inspisode on videosarja, jossa dokumentoi matkaani kohti unelmiani ja parasta versiota itsestäni. Nähdään seuraavassa videossa.